Sommoro. Tänään pelataan vähän Clash Royalea. Pistetään kunnon montakin käyntiin vähän niinku. Eli siis nyt vaan pelaillaan Clash Royalea. Ja kohta puoli varmaan uppaantuu video, kun pelataan sellaisen kanavan kaa kuin Jolsku. Shoutout Jolsku. Niin varmaan Bravo Starsia lähdetään pelaamaan. Niin tulee varmaan joskus lähemmäs kello 4. Niin uppaantui se sitten. Mutta kun viime Clash Royale videossa niin käytettiin Barbal Barreli, mutta nyt ehkä chappi olisi parempi. Ja en mä tiedä, ehkä Valkyria. Nää en mä halua. Liittykää meidän Amico-klääniin. Tässä on aika hyviä pelaajia, niin liittykää tähän. Mä en itse ole mikään hyvä Erno X Peruna. Niin. Erno on vaan mun lempinimi. Niin joo. Oho, on Ben Hardy vastaan. No ei kovii soda mä kajotettu tosta. Meni vähän vinoa, vitsi. Ja taas otettiin iso damakea. Okei, toi oli kringi. Come on, Wizardi. Pitää opetella. Opetella pelaa tätä peliä. Ei. Toi meni ihan pilalle. Pusketaan. Haha. Ei. Hyhyhä. Siinä rektattu vastustaja. Mä en ole tosiaan mikään hyvä pelaaja. Niin tässä pitää saada tuota 9 levolle.
Deckel dabei, das da war auch. Da ist sie noch mit dem. Aika paljon on tippunut, on mennyt vähän multipelaamiseen. Mitäs tässä nyt tehtäis? Itse asiassa minä pelaan vähän Geometry Dashia. Ihan vaan, koska miksei. Lite. En siis maksullista osta. Kokeillaan vaikka Back on Trackia kerran. No, tää video on tässä. Se on moro.